on juhannusaatto 2017. Parahiksi valmistui tuommoinen vanhasta pesukoneen rummusta tehty tulipaikka. Ja olisi tarkoitus sitä tässä kokeilla illan mittaan, että mitenkä se pelaa. Siinä on toi täyttöluukku, mistä voi varmaan lisätä puita sitten tarvittaessa. Sitten on tommonen tässä vaiheessa vielä tämmönen vanha vähän ruosteinen ritilä, mikä on neliskanttinen, niin pääsee kokeilemaan, että miten siinä makkara tirisee. Ja jos se hyvin pelaa, niin sitten täytyy tehdä tämmönen pyöreä tohon suoraan, mikä käy sitten tuohon mukavasti päälle. Siitä on leikattu tuo toinen puoli rummusta irti ja kansi on sitten kans sitä vanhasta pesukoneen rummusta tehty. Kahvan siihen laitoon ja saa suojaksi sadevettä vastaan, ettei mene sadevedet tonne sisälle. Jalat hitsasin tuohon sitten raudasta. Ja olisi tietysti yhtä hyvin voinut laittaa tiilien päälle tai mihinkä vaan, mutta ajattelinpa nyt, jaha, joutsenkin sillä ronkluttelee. Ajattelinpa, että tehdään nyt jalat siihen, niin käy sitten mihinkä kohtaan pihaa tahansa. Katsotaan sitten vähän ajan päästä, miten se pelaa. No niin, nyt on sitten juhannusilta edennyt siihen pisteeseen, että makkaraa tekisi mieli. Mä lataisin tuonne nyt ihan normaali klapeja tonne pesään ja pikkasen tuohta alle ja niin muuta kuin pistetään tulitikkua perään ja katsotaan miten käy, jäähänkö ilman makkaraa. Ainakin tuohi näkyy syttyvän, mutta saa nähdä miten pelaa tämmönen. Ainakin ilmaa pitäisi hyvin saada, kun on seinät täynnä reikiä. Pohjassa ei tietysti ole kyllä yhtään, että siinä olisi se etu, että jos ei sinne tarvitsisi reikiä laittaa, niin ei tippuisi noita kipunoita tuonne maahan, että voisi tulla nurmikollakin grillailla. Hyvinhän se näkyy lähteä. Voi olla, ettei tarvi nälissään nukkumaan mennä. Ai, iloisestihan se palaa. Siitä taidettiin edullisesti saada ihan käyttökelpoinen tulipaikka pihaan. Eihän tuo nyt tietysti mikään jalokivi ole, mutta onhan sitä nyt rumempiakin nähty. Pääseepä ainakin tulta tuijottelemaan. Sehän se on pääasia. Kyllä, testi on taittu suorittaa onnistuneesti. Minä teen lähteä hakemaan makkaroita. Se voi olla, että sinne joutuu pikkusen aikaa pitämään tulia, että tulee vähän hiilosta tonne. Ei tarvi ihan lieskoa se kärvenelle. Hieno peli.